Tervetuloa Siimakoulun pariin. Tässä jaksossa me pureudutaan vetouistelun maailmaan. Minkälaisia siimoja kannattaisi käyttää minkälaisessa vetouistelussa? Vetouistelu on sinällään äärimmäisen simppeliä hommaa, jos me siimoja ajatellaan. Että aika lailla valtaosa käyttää kyseessä lajissa monofiilisiimaa. Siinä on monia eri syitä miksi. Ja nyt tässä jaksossa me käydään läpi niitä, minkä takia se monofiilisiima. Sitten käydään läpi tiettyjä kalastusmuotoja, joissa on ehkä mahdollisuus ja hyväkin harkita jotain muita vaihtoehtoja. Ja sitten käydään vielä kalalajeittain läpi vähän minkälaisia monofiilisiimoja käytetään. Mutta jos me nyt lähdetään ihan liikkeelle niitä perusteista, minkä takia se monofiilisiima? Niin yksi olennaisimmista on se, että aika moni käyttää suht kookkaita keloja, jossa on aika laaja siimatilavuus. Ja moni harrastaa uistelua enemmän kuin vain yhdellä vavalla, enemmän kuin 2 vavalla. Moni harrastaa 10 vavalla, jotain loheuistelijoita, jotka harrastaa jopa 14-16 vavalla. Sitten kun vielä huomioidaan se, että jos se elämän kala sieltä oikeasti esimerkiksi iso lohi iskee kiinni, niin tämmöinen 6,5-tonninen dööri ei monelle lohen uistelijalle sovi sen takia, että sinne ei mahdu riittävästi siimaa. Moni haluaa 7-tonnisen, johon menee 100 metriä, 200 metriä enemmän, jolloin varmistetaan se, että saadaan mahdollisesti se elämän kala kyytiin. No, joku kysyy, että mitä sitten? Voihan sen täyttää sen puolan myös kuitusiimalla. Niin voi, mutta monofiilisiima on huomattavasti edullisempaa. Toinen merkittävä asia, mikä puhuu monofiilin puolesta vetouistelussa, on se, että siinä on äärimmäisen hyvä hankauskesto. Uisteluhommissa nuo siimat joutuu aika koville. Ne hankaa milloin mihinkin, ne setit on siellä veneessä, ne heiluu siellä vapatelineissä ja muuta. Ne on aika kovilla myös se siima. Toinen asia on se, että käytetään paljon laukureita. Käytetään laukureita isoissa kelkoissa, pikkuplaanareissa. Se siima puristetaan laukasian väliin. Siellä voitaisiin käyttää ajatustasolla kuitusiimaakin, mutta monofiilisiima pysyy niissä laukureissa merkittävästi paremmin. Ja varsinkin myös takilakäytössä, jolla viedään viehe todella syvälle, halutaan virittää tiukkaan se vapaa, että jos se takila ja kala tärppää, niin vaparäpsäseen pystyy ottaa jo vähän löysiä siimoja pois, niin se pitää pysyä sen siiman siellä laukasiassa hyvin. Ja siinä on monofiilin erinomainen puoli, että se kestää. Sitten tulee mahdollisesti siimasotkuja. Niitä tulee väistämättä uisteluhommissa välillä. Menee 2-3 uistinta sekaisin. Kala hakee vaikka pari viereistä kuvaa tai jotain muuta vastaavaa. Ja joudutaan tekemään jopa niin, että pätkitään siimaa. No, kun meillä on siellä puolella paljon sitä monofiilia, niin sieltä voi ottaa pätkän pois ja jatkaa menoa. Eikä harmita, kun se siima ei ole kovin arvokasta. Se monofiili oikeastaan se haittapuoli tulee siinä, että teettää töitä, koska me joudutaan joka vuosi puolaamaan uudet siimat näille vehkeille, koska se monofiili ei kestä sitä UV-valoa hirveän hyvin ja muutenkin se ajahammas syö sitä siimaa aika paljon. Mutta sitten, kun me tullaan siihen monofiilista, lähdetään puhumaan sitä, että minkälaista monofiilia sitten mihinkin hommaan. Niin aivan kuten kuitusiimoissa, aiemmissa jaksoissa on puhuttu, niin monofiilisiimoista löytyy eri värejä. Pääsääntöisesti aika neutraaleja. Big Gameissa on punastakin, eli saadaan myös hyvin voimakkaita värejä, mutta pääsääntöisesti monofiilisiimoissa porukka käyttää aika neutraaleja värejä. Ja siinä on itse asiassa ihan pointtissakin. Kyllä se niin kuin esimerkiksi joku kuhan kohdalta, joka osaa välillä olla tosi arka kala tai lohikalat, niin mahdollisimman väritön siima on aika olennaisessa roolissa. Eli se, että se siima ei näy sille kalalle niin paljon. Itse esimerkiksi käytän ihan täysin väritöntä monofiilisiimaa. No mitä muuta haittaa monofiilissa? No sehän on se venyminen. Eli joku sanoo, että monofiilissa on huono tuntuma. No uistelussa siitä ei ole niin hirveästi merkitystä. Tietyissä kalastusmuodoissa kyllä, mennään niihin vähän myöhemmin, mutta pääsääntöisesti se jousto, mikä siinä siimassa on, se voi olla jopa eduksi. Lohikalojen kanssa se toimii iskunvaimentimena. Me voidaan valita vähän jäykemmät vavat, jossa on vähän enemmän jerkkua, johtuen siitä, että pikkusen siima joustaa. Eli voidaan vähän pelata.
Toki niitä vapoja täytyy sitten miettiä, jos vavavalinnasta puhutaan, se ei kuulu tähän jaksoon, mutta siellä täytyy miettiä sitä, että plaanarikäytössä myös pikkukelkoilla tarvitaan iskunvaimennusta. Siima auttaa ja sitten kun siellä on vielä semmoinen vapa, joka joustaa sopivasti, niin ne plaanarit ei pompi. Eli siima ja plaanari yhteispeli toimii tosi hyvin. Ja sitten jos puhutaan oikeasti myös matalassa säippävedosta, uistellaan matalia, missä on paljon kiviä ja muita, niin sillä hankauskestolla on oikeasti merkitystä. Se siima saattaa ottaa kontaktia milloin mihinkin, niin en mä ainakaan hirveästi tykkäisi siitä, että sitä siima rispaantuu, haspuuntuu, muuta vastaavaa, niin monofiili antaa siihen pelivaraa. Se kestää oikeasti yllättävän hyvin niitä hommia. Ja sitten esimerkiksi tuplauistimia, jos käytetään, niin tuplatapsien laittaminen monofiilisiimaan leivonpääsolmulla on itse asiassa tosi helppoa, koska toi siima kiristyy erinomaisesti siihen viehelukkoon. Se pysyy oikeasti siellä paikallaan. Se ei tarvi mitään muuta spesiaalia. Jos käytetään kuitusiimaa, niin pelkona on se, että vähänkään jos löystyy, niin se lähtee liukuun, se meidän tapsi. Mutta lähdetään puimaan nyt vähän niitä siimoja kalalajeittain. Minkälaisia siimoja käytetään meidän yleisimmille uistelukaloille? No se merilohihan on semmoinen, että siinä on siimoissa aivan varmasti näkemyksiä yhtä paljon kuin kalastajiakin. Mutta pääsääntöisesti lohenuistelijat käyttää hieman paksumpia siimoja kuin mitä nämä meidän perinteiset järvikalat vaatii. Joku 045, 046 niin kuin tässä, vähintään 040. Ja mielellään sitä siimaa soisi mahtuvan sinne kelalle todella paljon, että jos se elämän lohi lyö kiinni ja tekee sen ensimmäisen 200 metrin syöksyn, niin ei ole kerrasta puola tyhjä, vaan siellä on vähän pelivaraa. Eli paljon siimaa, kookkaat kelat, kohtuullisen paksua, 045 plus miinus. Mutta aivan varmasti on myös eriäviä mielipiteitä. Sitten siirrytään meidän järvikaloihin. Jos ajatellaan, mitä Suomessa kilpauistellaan, niin järvilohikalat, voisi sanoa, menee aivan samoilla siimoilla, millä menee haukikin, ja monella menee myös kuha, ja joillakin menee jopa ahven. Eli sitten mennään monofiilisiimaan. Värillä ei niinkään väliä, mutta jos ajatellaan väritöntä, niin mulla on esimerkiksi tuolla puolella tällä hetkellä 035. On vähän ohut jo haueuisteluun pelkästään, että jos puhtaasti uisteltaisiin haukea, niin voisi olla 040, mutta 035 kestää. Mutta haueuistelussa on tosi tärkeää käyttää sitä puruperuketta siellä siiman toisessa päässä. Tuo monofiili ei suojaa hauehampailta. Eli puruperuke on tärkeä. Itse tykkään tehdä perukkeet itse, tuommoisesta metallipinnotetusta vaijerista, aivan loistava 49-säikeinen vaijeri, kohtuu pienellä muistilla, kohtuu notkee, ei vaikuta haukiuistimien uintiin. Voidaan tehdä helposti näitä kotona näitä perukkeita ja varsinkin kun niitä settejä, jos on pyytämässä 10, niin niitä perukkeita oikeasti on hyvä olla ihan jokaisessa setissä plus sitten kasapäin varalla, jos käy jotakin. Mutta niihin perukkeiden tekemiseen me mennään erikseen sitten, kun puhutaan perukesiimoista siimakoulussa. Ei syvennytä siihen nyt sen enempää. Mutta sitten kun me siirrytään sinne kuhaan, niin kuhasiimana se 035 on itse asiassa omasta mielestä onne omiaan. Tykkään käyttää tosi paljon juuri kyseistä paksuutta. Eli 035 on kuhalle mainio siima. Ja kuhalle ei välttämättä tarvita perukkeita, ja varsinkin jos uistellaan herkillä vaapuilla, herkkä uintisilla vaapuilla, niin tuommoinen puruperuke järeä saattaa heikentää sen vieheen uintia. Aika usein sidotaan viehelukko ihan suoraan tuonne monofiilisiiman päähän ja lähdetään uistelemaan. Jos ollaan kovin haukipitoisilla vesillä, niin sit voidaan valita vaikka joku vähän ohuempi perukemateriaali, joku 048, vähän notkeampi sen kuhavaapun eteen, jos halutaan suojella niitä vieheitä, koska niitä haukia haukipitoisella vesillä tulee kuhauistelu sivutuotteena, sille ei voi yhtään mitään. Ja kuhan jälkeen sitten tosi voimakkaasti kasvava uusi uistelutrendikala, meidän ehkä yleisin saaliskalamme ahven. Niin ahvenen uistelussa herkentäisin välineitä selkeästi. Vielä kuhauistelusta ohuempaan. 0,30 ei ole todellakaan huono vaihtoehto monofiilisiiman paksuudeksi, jos uistellaan ahventa ihan spesifisti niillä omilla välineillä. Vähän herkemmät vavat, ohuemmat siimat, niin meidän saalisvarmuus kasvaa siinä ahvenen uistelussa merkittävästi. Mutta se ei lopu se uistelu vielä ihan siihen.
että vaikka meillä on niin kuin periaatteessa siellä hauki, kuha, järvilohikalat voi mennä samoilla vehkeillä, ahvenelle vähän herkemmät, mutta meillä on itse asiassa vielä yksi kala, jonka uistelun nostaisin mielellään tässä esiin, ja se on siika. Äärimmäisen pehmytsuinen kala, jota uistellaan todella pienillä viehellä, tuommoisilla 2 senttiä pitkillä vaapuilla. Se meinaa sen olla 30-kin ahvensiimaan aika paksu, jos me ruvetaan siikaa uistelemaan. Moni käyttää kuitusiimoja ja heittokalastusvapoja johtuen siitä, että on riittävän notkeet, mutta kun se siijalla on todella pehmeä se suu, niin mieluummin ottaisin jonkun pehmeän, herkän 0,20 monofiilisiiman, puolaisin se kelalle, pitäisin jarrut sillain sopivan löysänä, että jos se siika iskee kiinni, niin me saadaan se varmasti kyytiin. Eli siialle herkempiä välineitä vielä siitä. Mutta mennään sitten siihen kuitusiimaan, mistä puhuttiin äsken jo muutamaan otteeseen. Mä itse uistelin kuitusiimoilla vuosikausia. Oli optimoinut välineet just sopivaksi sille. Jarrujen kireydet, vavat oli sopivan löysät. Ne toimi pikkuplaanareiden kanssa. Aina välillä tuli niitä niin sanottuja haamulaukeamisia takilasta ja muualta, mutta niiden kanssa oppi elämään. Mutta kuitusiimassa on oikeasti se huono puoli, että kun se ei anna yhtään anteeksi. Jos me kalastettaisiin esimerkiksi tällä samalla kelalla, jossa jarrut on säädetty monofiiliasentoon, niin voin kertoa kokemuksesta, kun aloitettiin kuitusiimalla uistelua isommalti, niin tippui muuten kaloja jonkunkin verran. Johtuen siitä, että ei pysy kuin liian kova, liian jäykkä paketti. Esimerkiksi ahvenia tipahteli tosi paljon. Hauet yllättävän hyvin pysyi ja se olikin melkein se ajuri, minkä takia siihen kuitusiimaan silloin aikoinaan siirryttiin. Mutta olen siis palannut monofiiliin kaikessa muussa, paitsi yhdessä uistelumuodossa. Siinä käytän mielelläni mahdollisimman järeetä, paksua kuitusiimaa. 0,39, 0,40. Mikä se kalastusmuoto sitten on? Se on hauen uistelu pehmoviehellä. Käsittämättömän hieno ja tehokas kalastusmuoto. Mutta mikä on pehmovieheissä sitten se ero verrattuna koviin vieheisiin, että minkä takia sitä kuitusiimaa pitäisi käyttää? Niin se johtuu tästä vieheen rakenteesta. Kun hauki iskee tällaiseen kumiin, jos me emme ole siellä siiman toisessa päässä fyysisesti tekemässä sitä vastaiskua, niin ne hauen hampaat tuppoo tuohon kumiin. Tämä kumi ei liuu siellä kalan suussa ollenkaan. Eli kun se kala aukaisee suunsa, niin isolla prosentilla ne tärpit irtoo, jos niihin ei saa vastavetoa. Sen takia kuitusiima ja järeet välineet, että kun meillä on vapa telineessä, kala iskee, ne järeet välineet, jäykkä, venymätön paketti, tartuttaa sen kalan oman liikkeen ja veneen liikkeen ansiosta. Takila on toinen mainio väline kumiuisteluun. Sen takia, koska siellä on se takilan paino. Eli kun kala tärrää kumiin ja se tiukka laukuri, se irtoo laukurista vasta sen jälkeen, kun se kala on tarttunut, kun se tarttuu sitä painoa vasten. Se joutuu vetämään sitä painoa hieman, niin siinä vaiheessa se kala tartuttaa itsensä kumiin. Siinä kuitusiima on mainio kumppani. Valitkaa kovapintainen, kestävä, mahdollisimman pyöreä siima ja hyvä rakenne, että se ei mene siellä laukureissa littiin. Et jos se on semmoinen siima, mikä on löyhä rakenteeltaan, puristuu helposti, niin esimerkiksi takilan laukureissa niin tulee tosi paljon niitä laukeamisia. Se raivostuttaa joka kerta, kun sä oot saanut viritettyä just vehkeet, niin pamahtaa vapa pystyyn. Olen tykännyt kovasti Spiderwireista, säilyttää muotonsa, pyöreytensä jopa niissä laukureissa, toimii siellä mainiosti. Mutta jos te käytätte esimerkiksi niitä teidän välineitä, vaikka kesällä heittokalastukseenkin, että jos teillä on esimerkiksi hyrräkelat kuitusiimoilla, sitten teillä on erikseen uisteluvavat, että te siirrätte vaikka ne heittovavoista kesäksi ne kelat vaikka kuhanuisteluvapoihin, niin ei niitä nyt tarvitse sieltä puolelta todellakaan pois kelata. Käyttäkää niitä samoja siimoja, säätäkää jarrut sillä, että saatte etusormen ja peukalon välissä vedettyä sitä siimaa sieltä kohtuu hyvin pois. Ei löysälle, mutta sillä, että sitä pystyy vetämään, että se ei ole mikään äärimmäisen napakka. Ja sitten vinkiksi, käyttäkää fluorotapsia. Laittakaa sinne kuitusiiman jatkoksi jotain 0,30 fluorokarbonia,
vavan mittainen tapsi. Se tekee näkymättömäksen ja sitten toinen asia, että se tuo sinne pienen jouston sinne päähän. Se auttaa meinaa tosi paljon. Tuosta näkymättömyydestä se menee vähän siihen uskomusosastolle, mutta kyllä on oikeasti niitä kokemuksia itselläkin, että meillä on ollut samalla puolella monofiilisiimoilla samoja vieheitä vedossa, kun on ollut kuitusiimoilla. Ja monofiilisiimaan on esimerkiksi Kuha lyönyt sinä iltana 3-4 kalasta tullut monofiilisiimasetin takaa. Niin kyllä sillä joku merkitys siellä on. Se on oikeastaan ollut syy, minkä takia mä oon pakittanut vähän kuitusiimoista takaisin monofiilipuolelle. Mutta uistelu on superhienoa hommaa. Se on oikeasti helpon kynnyksen laji. Että jos mietitään nyt vaikka 3 semmoista teesiä vielä tähän loppuun. Käyttäkää monofiilisiimaa. Jos ette halua kikkailla, puolatkaa niille yksille keloille vaikka 0,35 siimaa. Sillä te voitte vetää ne hauet, kuhat, ahvenet, lohikalat järvillä. Ehkä merilohihommiin en lähtisi niillä vehkeillä, mutta sillä yhdellä ja samalla siimalla pärjää. Sitten jos te erikoistutte johonkin kalalajiin tai teillä on eri vehkeet hauelle, kuhalle tai hauelle ja kuhalle ja ahvenelle, niin sitten puolatkaa niihin ahvenvehkeisiin vähän herkemmät. Käyttäkää laadukkaita siimoja. Älkää ostako mitä sattuu. Hyvät, vahvaksi todetut merkit, mitä vuosikaudet on uistelijat käyttänyt paljon, ne on turvallisia valintoja. Siinä siiman laatu kohtaa. Big Game on yksi semmoinen, mikä välähtelee todella paljon keskusteluissa, eikä syyttä. Ja kun te sitten teette, jos teillä on niitä keloja paljon, niin älkää ostako pieniä rullia siimoja, vaan ostakaa suoraan isossa puolassa, säästätte merkittävästi, ja jos sitä siimaa jää yli, niin laittakaa se vaikka tummaan muovipussiin tai johonkin ja pimeiseen kaapihyllylle, niin sitä siimaa voi käyttää erittäin hyvin vielä ensi vuonna. Ja muistakaa se, että se siiman paksuus vaikuttaa sen vaapun uintiin, sen vaapun uintisyvyyteen, niin sen takia vähän täytyy sitä siimaa pohtia ne vieheet edellä myös. Ja aina kun te laskette sen teidän vieheen uistellessa pyyntiin, säätäkää se veneen nopeus siihen uistelunopeuteen, millä meinaatte uistella, ja katsokaa se uinti aina siinä veneen vieressä. Laskekaa 2 metriä siimaa, laittakaa siihen ja katsokaa, miten viehe ui. Se antaa teille osviittaa. Kohta me päästään uistelemaan, aivan huippuhienoa hommaa, kireitä siimoja kaikille. Moikka!